No tervetuloa taas uuden videon pariin. Ja tää on nyt se, että mä vartioin sitä, että toi ei mene pois. Nyt pitää kestää. Mä löydän sen oikeesti. Löydän sen hylätyn portaalin. Tää ei koskaan ota sitä videota. Tiedä miksi zombin liha, jos saan silti lisää HP tässä. Entä kananlihaa? Tää on varmaan hyvä. Parempaa. Hei. No joo, pystyy kyllä hakkaamaan. Milloinkohan tilatkaa kanava ennen kuin tulee päivä. Tilatkaa kanava ennen kuin tulee päivä. Ennen kuin on tää video kestänyt minuutin. Eli se nyt on kestänyt minuutin video. Eli aika vähän. Toi koko ajan kärähtelee tossa. Toi meikä. Voi hitsi. Surkea soihtu. Miksi sä sanois surkeaksi? Hiivi mittaa maailmaa, mennyt neuvoa. Hiivi mittaa maailmaa. Kohta taas 2 minä jo kestän video. Ennen kuin tulee päivä. On tässä ihan hyvä aika, meillä voit tilata kanavan. Ennen kuin tulee päivä. Noniin, nyt toi 2 minää. Kestän koko video. Milloinkas toi päivä tulee? Päivä ei ole vieläkään tullut. Sitten kun toi 1 tähti on ton puun takana. Eli nyt. Ja se on puun takana. Se toinen, se näkyy, se pikkainen kurkki sieltä. Toinenkin tähti on puun takana. Ja nämä nyt lähti vegeen. Joo. Ja aurinko alkaa nousta, eli loskaa. Se aina kestää vauluna, kunnes päivä alkaa tulla. Syödään pikkasen. Hei! Häh? Mä en syönyt zombinlihaa. Se on siis possulihaa. Kai tästä saa nyt opeta. Ei oo siis, yks mä lampaalihaa. Ei oo kananlihaa. Noniin, ihan kohta on tulossa päivä. Joo, nyt on 3 minuuttia kestänyt jo. Vähän unohtanut unohdin siis. Rajata pois saidun. Mä otan sellaisen materiaalin, mitä en tarvitse. Kieto. Mikä ilmansuojelu. Hei zombi, mitä sä täällä teet? Idiot zombi. En tiedä oikein mistä mä olisin löytää sen. Onks mä veden alla? No nyt en oo kyllä. Mun ei pitäis tuolla maata. Siellä on joku. Ne kiertelee kun täällä. Eiköhän tää on ihan tuttua paikkaa. Mutta täällä craftataan pari juttua, ettei tarvii hukkua. Tai siis itse asiassa 1 juttu. Pari juttua ei tarvii hukkua. Onks mulla muuten tammea yhtään? On 3, mutta mä voisin tehdä pikkasen enemmän. Laittaa tuohon. Craftataan sillä pari juttua, ettei tarvii hukkua. No nyt mulla on jo tarpeeksi. No niin.
Eikä tää? Joo, mä otan tän. Uuden mahdollisuuden, että mä voisin rikkoa tonkin. Hei, älä lähde uimaan. Hei, älä idiotti. Mä laitan veneen tuohon. Tamivene, siihen. Nyt, hei. Nouse veneeseen. Nyt ei tarvi hukkua. Hei. Tää on aika vaikea. Täällä voi olla jotain muutakin juttuja täällä edessä. Mustekkaloja taas. Siellä on maat, siellä on uutta maata. Onks toi? Hei. Onks me käynyt täällä? Tää on idioottijuttuja. Mä taidan olla täälläkin käynyt. Miten tää mahdollista tää? Eikö onko muuten? Tai mä oon yhden blokin väleissä. No, ehkä pitäis lähteä nyt pois täältä. Pikkasen kähänellä mennä näiden 2 saaren läpi. Täällä on nouseva saari. Tule! Hei, onks tää tuttu paikka? Tää on mulle helposti tuttu paikka. Ei täällä pysty mennä taakse. Miten mä menen aina tälleen, että tää on niinku tuttujen paikka ja paikka. Siis tää ei pakosti muuten olekaan tuttujen paikkojen paikka. Hei, tää ei oo mulle tuttu. Laitetaan vaikka tähän. On tuttu. Pilkkiä tuttuja paikkoja. Kiitti, hei. Vene, älä nyt tonne lähde uimaan. Hei hitto. Täällä tietty on creepereitä. Joo, sinne se kuoli. Ei. No niin, hyvä. Sä et oo enää luolassa. Uskallatko tippua tosta tuohon? Kyllä varmaan. Paljon damakaa se tekee sulle. Lihaa. Ei. Mitä tapahtuu? Mä en mene tuohon. Bum. Ei mihin se tippunut. Kyllä mä sen pitäis olla. Zombiloihan. Hei. Kuka tänne on jättänyt hiiltä? TNT:n kyllä pystyisin varmaan tehdä. Laitetaan tohon nikkarointipöytä. Onko täällä se? Itse asiassa täällä on TNT. Miten TNT tehdään? Se on TNT. Mä en pysty vielä sitä. Hiekkaa siihen tarvii. Joo. Kyllä varmaan tiedä, miten se yksyttää. Ne siivet. Entä raketti? Hän on myös täällä. Ja raketti tähän tuollaista. Joo, aiku hei. Otetaan yksi uusi resepti. Näyttääkö sitä?
näyttänyt. Rakettihan mä voisin yhden tehdä. Mä en nyt sitä käytä. Mä en oikeesti halua käyttää sitä. Ei, mitä tää tekee? Tipun aina. En tahallaan. Tää on hiiltä. Hyvä vähän ottaa hiiltä. On yksi luokkakaveri. Noel L. Niin eikö? Jos Lauri on katsomassa tätä videota, niin varmaan sä tietää, että se on ollut, että Nether-portaaliin käy kynttilä, mutta oikeasti siihen käy pelkästään tulukset. Mutta miten paljon täällä on näitä jatkuvasti vaan? Eikä vaan tää Johan, eikö sinne äären portaalille. Meidän pitää löytää hylätty portaali. Meillä on niinku ääri. Mutta se olisi kyllä ehkä vähän parempi kuin äären portaali. No niin, nyt ollaan tarpeeksi käytetty hiiltä. Hei. Ai ja se on zombi. Mä tiesin, että se on joku zombi. Vähän parempi kypärä. Hei, miten sä voit sieltä kuopasta iskeä? No, niin. Mä katsoin, että tässä on diamantti. Diamantti, eikä timantti. Onneksi menet. Ei, mä tarvii ne siivet. Mä muistan sen nimeä. Mä muistan, miten se tehdään. Tavara. Ei hitto, mun pitää mieluummin mennä tälle craftimelle. Saas muuten craftin täältä mulle. Oma craftin onneksi. Mitäs täältä löytyy? Elikkä. Joo, täältä se voisi. Ei voi olla totta. Mihin se on mennyt? Tätä ei ole pystytä. Joo, 9 kertaa sen tarvitaan. Arkkuunko pystyisi? Joo, kuules. Pitäisikö yksi arkku tehdä? Kiitti. 1 arkku. Hyvä. Se meni just 8. 76 soihtua pystyisin tekemään. Oikeesti. 19 molempia. Oh my god. Otetaan nää vaikka niin paljon kuin pystyy. Otetaan nää luput. Onko mulla 64? Nyt mulla on 64. Kiva. Joo, ei enää kuudes tehdä soihtua. Otetaan täältä. Mitä tätä tehdään? Sokeria. No ei kyllä. Sokeria varmaan pystyisi syömään Minecraftissa. En ole varvas, mutta onneksi. 3. Ei, mulla ei ole ihan vähissä hopet. Tätä on zombilihaa vaikka. Noin. Nyt on itekin röstisty. Hyvä. Mun Steve näyttää tältä. Mä voin näyttää vähän paremmin. Otat ikana täältä armorista. Ai se! Mitä ihmettä mä... Hitsi, mä näytän huomenna vähän paremmin. En tarkoita, että oikeassa elämässä huomenna, vaan täällä Minecraftin huomenna. Pam, pam. Bum, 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 bum. Ei, mä en halua. Hei, äkkiä. Mitä? Kuka tappoi mut? Kuka tappoi mut oikeesti? No.
Ja nyt mä jos ei nyt tutus. Hei, tule näytä sulle. No niin, alettelin olla vinkkejä. Itekin on. Tää on mä muistan kun mä tein tän. Tää on hullu talo. Tavallaan hullu. Kiva, kun ainakin löysin tän. Tää on pitkästä aikaa talo. Tää on siis pitkästä aikaa juttu. Hei, mitä sä siinä? Tää kultaisia sydämiä. Niin mä saan koko ajan siis lisää HP:ta. Sitten niinku kuulee koko ajan. On myrkytyksessä. Paljonko tää kestää? 2 sekkaa. Siitä on vielä 7 sekkaa. Mulla on vaan puolikas HP. Noita veti ihan kaikki. Viitsi. Onko vielä päivä? No ei. Tästä tulee päivä. Ei! Noita. Nyt se ei voi iskeä muuhun. Se noita kiertää vaan tässä Noobin talo ympärillä. Ei kuule, jos on soihtuja meikälä. Mikä tässä oikein kestää? Tässä oikeesti niin kestää. Mä alan vähän lukea sanomalehtiä. Tässä varmaan jo ei voi olla päivä. Onneksi ei ole noita missään. Se ei tuu kurkkiin. Hui vitsi, se aina oikeesti niinku kattoo niinku. Aina kun mä olen... Ehkä mun ei oo kannattanut. Ei. Tällainen ei lopeta. Tässä ei ole eikä mitään järkeä. Mä teen ehkä huomenna toisen videon. Ja sitten... Mutta kiitos kun katsoitte tämän videon ja mutta tilatkaa kanavaa, laittakaa tykkäystä ennen kuin pääsette tämän videon loppumaan. Mut sitten voi hirmi. Ei löydetykään sitä, koska siinä oli noita. Ja mun oli pakko siis lähteä sitä. Se oli katsomassa sitä Noobin taloa se noita. Sitten se tuli yhtäkkiä vaan kurkkimaan mua. Mut se olisi vaan moro ennen kuin tilasin vaan kanavan, niin nyt tilatkaa kanava, niin se pääsette katsoa muita videoita tai pelaamaan itse Minecraftia. Ja se on vaan ei kun ihan kohta. Se on vaan moi.